Eli Teemu Kankkunen takana, eka kotiottelu uuden valmennustiimin kanssa ja aikamoinen matsi tuloksena 2-1 voitto tuossa lopussa. Miten sä näit tämän pelin, kerrotko oman yhteenvedon siitä? Joo, no siis periaatteessa meni kyllä ihan niin kuin tämän pelisuunnitelman mukaan, että me lähdettiin vähän tämmöiselle niin konservatiivisemman hyökkäyspelin liikenteeseen, että riskit minimi ja nollapeli oli niin kuin se ensimmäinen asia, mitä lähdetään hakemaan, että 6 maalia 2 pelissä omiin kotona, niin siitä piti tulla muutos. Ja saatikin se maali ekalla puoliajalla, päästiin ylivoimalle, sitten harmittava lapsus siinä, nollapeli meni siihen. Semmoinen sekoittaa aina peliä sitten kuitenkin, ja pitäisi olla meillä homma hallussa. No henkisen puolen juttu siinä, että miten saadaan se käännetty takaisin, se drive siihen omaan tekemiseen. Ja nyt sitten meni hetken aikaa, sitten saatiin niin kun se kone taas uudestaan käyntiin. Ja painettiin loppuun asti aivan hirvittävällä drivella ja sykkeellä ja tahtotilalla. Et pitää niin kun jätkille nostaa hattua ja antaa iso käsi, että oli niin kun, oli mahtava voitto ja eeppinen, mutta jos nämä tällaisena jatkuu, niin pitää ottaa pumpun päälle kohta. Joo, niin kuin sanoit tuossa, niin puolustuspeli oli semmoinen asia, joka tuotti ongelmia näissä kahdessa ekassa kotimatsissa, mutta nyt tosiaan näytti siltä, että siinä oltiin tiivistetty aika lailla. Niin millaisia asioita te olette painottanut nimenomaan tuossa puolustuspelissä tuon Lahti-matsin jälkeen? No siis tähän peliin se oli lähinnä se, että niinku pyritään pitämään niinku vähän enemmän miestä sit kuitenkin siellä alhaalla, että ei päästetä vastustajaa ainakaan ylivoimahyökkäyksiin missään tapauksessa edes tasavoimia. Että aina kuitenkin tilanteen vaihdossa, kun vastustaja lähtee eteenpäin, niin meillä olisi kuitenkin ylivoimaa. Et ei annettu sitä mahdollista, vaikka sitten hyökkäämisen kustannuksella vähäsen. Mutta se oli niinku ihan tietoinen valinta tähän ja oli pakko lähteä, että me saadaan niinku tää puolustuksen kautta tämä perustekeminen taas hyvälle tasolle. Aika yllättävä ehkä ratkaisija tänään, mitä sanot Sake-pelistä. En mä tiedä, koska sopimuksi 2 maalia tehdä, mutta erikoistilainen mies, ei siinä mitään. Että oli ihan hieno pelimies. Oliko Saken lisäksi jotain muita onnistujia tässä, joita sä haluat nostaa esiin? Jokainen jätkä, joka kentällä oli, niin antoi niin kuin kaikkensa tänään. Että se oli, ei ollut surffailijoita niin sanotusti kentällä. Että kyllä siellä joka jätkä oli se aistittavissa tuossa noin, että niin kuin nyt on latausta. Että. Ja kyllä siinäkin ekaan puolelle mentiin kyllä aika surutta tilanteeseen, että se siinä, no, olisi voinut punakortit heilua jo aikaisemminkin, mutta onneksi pysy kuitenkin vähän lapasessa, mutta se on, kun tunnetila on kova, niin silloin mennään, ja kun mennään täysillä, niin rapatessa roiskuu. Tässä on nyt aika tiivis ottelutahti ja seuraava peli tulee heti vastaan sunnuntaina. Mariehaminan reissu tiedossa. Ei ole monta päivää tässä välissä, mutta millaisia asioita teette treeneissä ennen tuota peliä? No ei ole tosiaan, että tässä ei hirveästi ehditä harjoittelemaan, huomioon palautellaan. Ja tuossa sitten tietysti kapteeni Patronen, kun loukkaantui tuossa alussa, niin sitten mietitään, että katsotaan, pitää taas selvää, että onko hän käytettävissä. Ja meillä on tuossa muutamia loukkaantumisia nyt jo pohjilla, niin nyt vaan lasketaan eka haavoittuneet huomenna aamulla ja katsotaan sitten, puretaan tämä peli, ruvetaan keskittyä Mariehaminaan. Tässä on kuitenkin nyt 2 päivää. Tai viimeiset 2-3 päivää on ollut niin hektistä, että ei ole vielä sinne päin pystytty katsoa ollenkaan. Että nyt nopeasti pitää katseet laittaa sinne päin valmistautua. Tosiaan paljon ei ole aikaa, mutta pyritään lähteä hakemaan hyvä lopputulos sieltä tietysti. Toivottavasti drive kestää. Ja loppuun vielä, kun kotiyleisö oli taas jälleen kerran äänekkäästi mukana koko matsin joukkueen takana. Niin millaiset terveiset sä haluaisit lähettää faneille ja katsojille, jotka täällä tänään oli? Kiitos. Kiitos, kingit, jälleen kerran. Olitte meidän tukena loppuun asti, uskoitte meihin ja palkinto tuli. Siihen on hyvä lopettaa. Kiitos Tema ja onnittelut vielä voitosta. Kiitos.